Tervepä vaan terve! Mun nimi on Mauri Muikku. Ja me mennään kohta tuonne järvelle pyytämään isoja kuhia. Yhdessä Reino, Vili ja Oton kanssa. Yeah. Nyt on toukokuun komea aamu ja me ollaan täällä Saarijärven lanneveellä. Tää järvi on erinomainen kuhajärvi. Reino ja Vili on virittänyt mojova avorysän järveen. Heidän tarkoituksena on pyytää isoja, sukukypsiä kuhia. Heillä on siihen erityinen lupa. Tää rysä on vähän niinku katiskan tapainen, mutta hurjasti isompi. Siinä ei oo kantta ollenkaan. Reino ja Vili ahistaa kalat kalapesän nurkkaa, josta ne haavilla siirtää kuhat isoon saaviin kuljetusta varten. On korreita kaloja täällä. Siinä vahtona tuo iso uroskala, siinä tuo suuri. Onpa siellä rysässä muitakin kaloja. Tässä muhkea lahna. Rannan läheisyydessä on pyöreitä sumppuja, joihin laitetaan mätikuha eli naaraskuha. Ja mukaan muutama uroskuha eli maitikuha. Sumpun pohjalle on asetettu ruokomatto, johon emokuha laskee mätinsä. Sen jälkeen uroskuha hedelmöittää mädin maidilla. Tässä miehet tottee, että tähän mattoon ei vielä ole tullut yhtään mätiä. Onpa hienosti. Mätiä täynnä oleva ruokomatto kuskataan hautomoon, jossa mädit saavat rauhassa kehittyä. Tuossa juhannuksen aikoihin mädistä kuoriutuu pieniä kuhan poikasia, jotka kulkeutuvat noihin vihreisiin saaveihin. Sitten saaveihin kertyneet poikaset yhdistetään vaaleaan mittaussaaviin, jotta miehet tietävät, kuinka paljon saavi on kertynyt poikasia, otetaan useita mittauksia tuollaisella ohuella muoviputkella. Laskussa on oltava tarkkana. Lopulta lasketaan koemittausten keskiarvo ja avot. Siinä se on. Tässä saavissa on mahtavat 107,000 poikasta. Elikkä melkein samaan verran kuin Jyväskylässä on asukkaita. Sitten poikaset siirretään saavista muovipusseihin. Pussiin lisätään vähän happea. Ja kuljetus seuraavaan kohteeseen voi alkaa. Tästä hautomosta lähtee kuhanpoikasia pitkin Keski-Suomea muutama miljoona kappale. Ne siirretään muutama hehtarin kokoisiin lammikoihin kesäksi kasvamaan. Siellä ne saavat popsia vedessä uiskentelevia vesikirppuja ja muita planktoneita. Kyllä mua valtavasti ihmetyttää. Miten se Jumala on laittanut tuonne pieneen poikaseen kaiken sen tiedon ja taidon, että se tuolta lammikosta osaa syödä just sitä oikeaa ravintoa, sitä eläinlanktonia, ja että siitä kasvaa juuri tismalleen kuhaa, eikä esimerkiksi särki. No miten paljon se sitten kesässä kasvaa? Siitä sitten seuraavassa jaksossa.